Vaikka mä saan 3 koplaa täällä ja meillä on mukana Vinski. Hei, laita nyt se deathmatch, kun sä halusit. Häh? Laita se deathmatch, kun sä halusit. Joo. Miksi mun koiran pitää olla tuossa mun sylissä? Mut. Siis... Sä oot menossa competitiven. Tässä kyllä lukee deathmatch. Jos mä teen sen. Nyt toimii. Tosiaan me on 3, mut 1 ei vielä lähtenyt videoon, koska... Mun viikon murisee mulla. Seuraavassa videossa luultavasti esitellään se 3. Ja tollain... Koira pitää just tulla mun syliin. Ja tollain äänenlaatua mikä... 5, koska... Kuvaaks sääkin? Häh? Kuvaaks sä nyt? En mä vaan sanon sun videolle, koska olen osallistuja. Olen onnellinen ihminen. Koska mä kuulen sen, niin sen äänenlaatu ja mikä on paras, koska se... Siis on se ääni hyvä, mutta se pieni surina... Kauanko tässä kestää? Jos mä teen sen. Ei kun siis ollaan vaan tässä, jos vaikka... Voi vitsi, mä lähdin, jos mä teen sen. Jos vaikka vähän leikkailet tätä videota sitten. Käykö? Osa? No en mä taida. Okay. Mä laitan vaan, että jos et jaksa ottaa, niin kelaat tähän kohtaan. Sä laitat vararyhmään. Mä voin sitten loput editoida, koska mä opin sitäkin. Et sä mitään editoa. Editoin. Eikö, miksi sä nuolet mun kättää? Koska mä oon nuorempi, minä on parempi. Mä saan tätäkin... Vincent Aaltonen, Oulu, Finland. Tosiaan tuossa perjantaina menen noitten luokse, niin sitten tulee pientää lani-koostetta. Saattaa tulla jotain live-striimiäkin, jos haluatte. Sä saat striimata, mä en jaksa striimaa. Siis mä striimaan silleen hienosti, kun mä vähän lomittaan siellä CS5/5. Saat sit meidän modemin nettiin. Saat kokea meidän kauniin modemin netin. No joo, meidän kyllä ehkä vähän huonompi. Oi vittu Fiiko! Mä olin tänään kaverilla, mä olin Trampal semmos polttista. Mä onnistuin heittää 2 amerikkalaisen jalkapalloilta kasseilla. Ihan täysin, eikä vasenta. Fiiko nyt hiljaa, kiitos. Vittu vahtuu. Tiedätkö sä mitä? Mistä? Käy Fiiko. Jos tarvit näitä... En mä tuu. Ja en vaan tiedä, jos tarvitte näitä vaikka... Näitä jotain kanavan kuvia tai... Sen sellaisia introja, niin... Vittu jumalauta, saatana. Ei mä en tapahtunut millään. Mä oon niin paskaa. Jos toi jaksoo, niin se laittaa mun Skypenimen tuohon ylös. Laitais tänne deskiin, koska... No mä laitan deskiin. Joo, mä just sanomassa. Laita ylös. No niin, mutta... Hei, mitä vittu tää kanavetti sivuuttaa ittonsa? Jos mä vaan saisin editoida tän videon, niin mä voisin tehdä sellaisen hienon kanapuukitanssin tuohon kohtaan silleen... Eikö sellainen hidastuskohta, missä se vaan menee silleen sivuttaa silleen hitaasti? Anteeksi, mitä helvettiä? Anteeksi, mitä? Täällä on kauhean teleporttereita. Mä niinku just ammuin tätä, toi hyppäs ja teleporttas niinku jotain... Siis se ei näkynyt se teleporttaus, eikä siis chatissa näkynyt, että se kuoli. Näkyy vaan, että se niinku ei enää ollut siinä. En mä tuu mukaan. Eikä näkynyt, että se olisi lefton sun täällä edelleen. Tuu toi läpi vaan. Ei vittu, mä en osaa enää pelata tätä peliä. Ja mä taas just... Varastin mä sun taidot vai mitä? Tai no Eikö siis kun mä olin Yyterissä on se viisi. Varastin mä sulta niinku osan taidoista. Toisit varastin. Ai vittu mun käsi. Ennen kuin mä just lähdin, niin mulla tuli vittu nokkos. Normaalisti mä teen ehkä jossain koko pelissä niinku jotain 5 tappoa. Motoinhan mä oon nyt tehnyt 6 joo. Heti kun mä saan vaan sen levu 3 tällä jätkellä niin... Vittu mä oon mun omaa pää. Pum.
tosiaan, Jaa, tuu vaan kohta ihan muuttaa. vaan, koska kaikki tykkää kertomuksista, niin ajattelin, mulla oli ennen akko, johon mä sain Silver 4, mutta sattui tapahtua silleen, että toi... Turpa kiinni, mä en halua tulla. Ei kun mä vaan sanoin, mut se ei ollut paha asia silleen, oikeastaan se toinen ratkaisu tässä oli, et se niin, Se oli fikitsi vikat, mä otin sen sulta. niin, että se toi vähän raivopäissään otti mun akon, kun mä olin antamassa sille hetkeksi. Hetkeksi, sä annat sen mulle omaks. Sitten Fikis tuli silleen, että nyt vittu laitetaan tohon lokki. Ja sitten tapahtui silleen, että... Se akku katos kokonaan. Niin, siis ei se kadonnut, sinne pääsi, mutta tuli niinku backbanit eikä sitä voi enää poistaa, koska vaan mun vanhalla koneella sen vois poistaa. Mut mä en voi klikata siinä linkkejä, eli aika perseestä. Mutta sinne meni se, 100 akko. Ei, mut skämättiin kerran mun 500 eurossa. Mulla oli kaikki GTA tällaiset. Kertokaa, haluatteko mun hienoin tarinan tuokio tätä vaikka tuon. Kumpi, jos haluatte kummaltakin, niin se käy. Hei, mulla on liian pahoja tarinoita. Okei, mulla on hyvät, mä voin kertoa tätä. Mulla on semmosia tarinoita, että mulla on sattunut vaikka ja mitä. Eka, niin mä vedän lintassa mun pyörällä, vedin kuperkeikkoja pyörällä, multahan lähti naamasta otankohalta kaikki nahat irti. Katsotaan näitä Deatan tarinoita. No, joskus. Kato, kun esim se, että sit lähti päästä se nahka. Joo, mä tiedän, mulla on käynyt ihan sama lähtenyt tekeilulla pyörällä asfaltilla. No, Kuperkeikkoja. Mulla on käynyt ehkä, no mä tiedän onko se pahempi, mutta se ainakin sattuu helvetisti enemmän. Ja siis, Mulla melkein katkes sormesta pää. Tai nyt melkein, mutta sit niinku olin leikkaamassa saksia, jos vasta erotettu. Niin mä en niinku pystyn, se niinku ei, mä sanois nyt, mä en pysty liikuttaa sitä sormea ollenkaan. Jos haluatte kuulla sit tarinan kertomaan, toi oli vaan lyhennetty. mulla on kerran tullut päähän reikä. Siinä tapahtui vaikka ja mitä. Hei, mulla oli päässä reikä. Oli lähellä, että sitä ei leikattu koko tai nyt lähellä, mutta ois voinut leikkaa sitä Hei, pois. Jos mun olisi käsimurtuma 100 kilometriä tuleva vitoskokoinen jalkapallo, aikuinen potkasi täysi. Vittu, mä oon mukkana vasempaa käteen 2 viikossa ranteesta muntunut. mulla osuu kerran tähän otsaan tämä pallo, joka lähti ehkä tän no en mä tiedä 100 tulee sinne päin, ehkä 800-900. Jos fikit saatana ois ollu siinä, mä oisin potkassa ihan. Sellainen pallo, sellainen vesispallo, se on ihan helvetin kova. Mulla on käynyt sillä, että mä löin pesiksestä, eikö sitä mulla kävi? Mä löin sen mun etsää melkein mahaan. Ja se meni vittu siitä ihan siitä, niin melkein milliltä ohi. Siis milliltä siitä ohi niinku meni se pesä. Hei, Sitten sit mä sanoin mun sillä, kun meillä oli pesismatsi, niin meillä rinnakkaislakka vastaan, eli niitä mun eksä oli. Onks niinku. sankareita? No, Missä sä muut oot? aivan se koulussa. Ei siis missä täällä sä oot? Mä oon tosiaan Ok, no Tukko Belle. Mä spawnasin longella. Tussa longella. Nostan tuota kautta. Tuo eikä reilu, mä katsoin kun Terosta tai aseet, sit mä ammun sitä vaan hedukkaa. Tää on niin nopea kämppi. No tulla sit Tero. Niin ja sit tosiaan me kuvataan CS Ghosteen nimeksi, mä kuvaan kodista, tosta laatulaiskarttarasta. Just kun näin tietty, mutta voitko tulla tänne Behelle? Joo, sitten mä kuvaan tosta Team Fortressista, mä kuvaan Minestä, Let's Playtä meidän serveristä. Ja mulla on serveri, mut en kerro vielä IPtä, koska siinä ei oikein mitään plugineita ja... Joo, mä tuun hoitaan, koska mä oon kokeillut siinä. Joo, mulla tosiaan voi pyytää semmoista spawnitilausta. Muistakaa, että spawn protection pois, mä tuun kriaffaa koko paikan. Mä vaan niinku kaunistelen niitä. Sillä joo. Sun 5/5 mainos. Saa ilmattaa. Missä sä oot? Mä olin äsken B. Ei katos vaan. Eikä juoksee. Ai! Vittu, mä olin sut takana. Saatana. Nyt mä oon sortis. Sillä... Oikeesti. Mä tapoin AVP-jätkän. Ja siis se ei tehty muun yhtään HP:ta. Mä olin sit varmaan 20 metrin päässä. En mennyt yhtään HP:ta, silti jäin eloon.
Missä sinä olet? Oi nyt. Ootas, CT-spawni. Mä olin just... Apua! Onko sinä? Ei. Mä oon no-scopilla. Onko se missä? Mä oon B-tunnelissa. Ok, tullaan sinne. Eikä tappaa sä! Tukko vähän vastaan B:ltä ulos. Mä nappaan. Onko ei? Onko toi sinä? Ei, missä on? Mä oon tunnelis! Ok, aika. Mulla on nykyään vähän sellainen hyökkäävä taktiikka. Ennen mä niinku varoin ihan helvetistä eikä uskalla mennä, se oli paska. No niin, koska sä halusit pysyä mun selän takana Ja silloin mä kuolen just helpoiten. Nyt kun mulla on tää taktiikka, että mä rynnin